London Waterloo. Hvað ætlaði að skrifa það? Just get me in first off the time of the
X dinero o de otro. Y él y tú cuando... I'll show you. There is a parliament of Hei, mä aluks siellä enjoy Norris. Ja minä Raimon kanssa tehdä täällä. Raimon Mitä sy kanssa mä kanssa tehdä? Mengale. It's a...